Hyvää päivää. Tehdään tämmönen välijuttu, mikä kiinnostaa varmaan aika montaa, niin kuin otsikosta näkyy, henkilöauto pakuksi. Mitä se vaatii? Mitä pitää tehdä? Me otetaan tästä meidän hirveästi ajetusta Citroenista penkit pois. Niitähän on 2 rivissä, tuolla ja tuossa. Ja tietysti ne etupenkit, nehän sinne jää. Mutta otetaan niinku 5 penkkiä pois. Mitä laki sanoo, mitä mun pitää tehdä, että mä voin näin toimia? Katsotaan se ja sitten käydään tuolla konttorilla ja sitten katsotaan mihinkä ne kulut putoo, verot, vakuutukset, kun tämä on pakettiauto. Ja tämähän on ihan järkevä autona siis muuttaa pakuksi, kun tää on tämmönen pieni pakettiauto jo valmiiksi kooltaankin. Niin katsotaan se ja katsotaan vielä mitakkin vaikka sitten, että minkä kokoinen tavaratila siihen jää. Siis tästähän saa nytkin helpolla penkit nurin, mutta kun ne pitää olla pois tästä autosta, kun siitä tehdään pakettiauto. Ne lähtee noin. Ja tosta toi levy kääntyy vielä tohon, niin tähän tulee ihan suora lattia. Tää on kätsypeli. Ja täällä on tosiaan 2 penkkiä vielä täällä piilossa. Niin. Ruvetaan hommiin. Mä en vaan hanskat. Ei niitä ole missään. Mihinkähän mä ne hanskat nyt hukkasin? Minä olen aivan urpo. Minä hukkaan aina kaikkea. Mulla oli hanskat, työjarrut. No, ei niitä nyt löydy. Vaikka minä nyt vielä katson. Mihinkähän mä oon ne voinut kädestäni paiskata. En tiedä, ne on jäänyt johon. Tehdään ilmaisutaitaa. Elikkä tässä kohtaa tehdään niin, että tässähän kääntyy tämä penkki näin. Se pitää olla vähän edessä, että se liikkuu sitten noin, että tästä pääsee sinne takapenkeille sitten joskus. 40 torksi tässä autossa. 4 kappaletta pultteja. Ja niin kuin näkyy, tää on ollut juniorien kuljetusautona, niin täällä on karkit ja sydänsipsiä ja kaikenlaista. Niin jos nälkä yllättää jossain retkellä, niin täällä sitä on. Ei tuu hätä. Näin. Ja sitten penkki taakse, niin täältä löytyy 2 lisää. Noin. Tuolta toinen. Näin. Penkki on irti. Sitten kun nykyautoissa on turvavöissä tunnistimet, penkeissä tunnistimet, niin kuin tässäkin autossa. Eli tuo koelaudassa palaa valot kautta sammuu aina sen mukaan, kun täällä on somebody people istumassa. Eli todennäköisesti tarvii käydä tietokoneella sitten, olettaisin, koodaamassa turvavyöt pois käytöstä. Ja täältä tämä liitin pois. Ja tuosta noin, ja se menee tuolta välistä, tuon muovin välistä noin autoon. Ja penkki on nyt irti. Tähän mä olisin halunnut ne hanskat. Mä oon saatana telonnut itseäni, anteeksi kun kirjoitan. Näin lähtee penkit. Ei muuta kuin sitten seuraava ja seuraava ja seuraava. Näin. Se on siinä. Ja sitten näitä, mitkä on täällä, nämä penkit, löytyy täältä 2 kappaletta. Nämähän voi siis laittaa talteen, näitähän ei kannata näitä penkkejä hävittää mihinkään. Täältä tulee 2 penkkiä. Niin nämä on täältä välistä kiinni. Ja tuolta reunoilta tietenkin. Niin nämä tarvii kans ottaa pois, vaikka ne on täällä. Minä rupeen ruupaan.
Noin. Sillain ne lähti. Ja oota mä katon nahkakvartsista. Meni semmonen 15 minuuttia. Enkä ollut ikinä tämmöisestä penkkiä pois ottanut. Mutta eipä noin hankalat ollut. Turvavyön pultti oli tuo samassa kiskossa. Niin kuin näkyy, on kauhean puhtaita. Tässä oli muovi päällä. Lähti ottamaan. Tossa torksit. Tuossa. Tuossa 2 torksia ja tuolla 10 millissä. Tämä takalevy ja ne suojalevyt tästä, niin 4 jollain 20 torksilla se muovikin. Ei oo sen ihmeellisempiä, tossa oli johdot. Penkin tunnistimen piuhat. Näin. Se olisi nyt niinku tyhjä. Niin kuin näkyy. Ja. Nyt sitten tullaan siihen asiaan, että mitä se laki sanoo tästä hommasta. Elikkä nämä reijät nyt, mitkä täällä on näille penkeillä. Nämä kiinnitysreijät. Kaikki, missä penkit on kiinni. Elikkä täällä nämä 6 ja siellä 4 per penkki. Niin ne pitää tukkia niin, että niitä ei saa auki taikka käyttöön tavanomaisin työkaluin. Ja mitä tarkoittaa tavanomaiset työkalut? Semmoisia työkaluja, millä voi veivata mutterin kautta pultin ruuvin auki. Niin semmoset on tavanomaisia työkaluja. Elikkä joko se on hitsattu, sinne on pistetty katkopultti, eli semmoinen pultti, mistä kanta. Tiedätte esimerkiksi, jotka autojen kanssa on pelannut, että esimerkiksi vaikka jossain virtalukossa, niin tuolla on noita pultteja, niin otetaan tuonne oikein iso. Niin tämä pultin kanta on semmoisella hengettömällä kannaksella kiitosta. Eli näistäkin voisi periaatteessa tehdä semmoset, näistä ottaisi tämän kannan helvettiin sorvaisi, jos olisi sorvi. Ihan semmoiseksi pieneksi, että kun väännät sen oikein lujaan sinne, niin tämä kanta, mistä sen saa auki ja kiinni, niin sen naksahtaa poikki ja siihen jää pieni osuus, että se on ummessa se reikä. Tai sitten tosiaan hitsata se reikä umpeen. Tai popniitti esimerkiksi. Popniitti vedättää tuonne reikään, että sen joutuu poraan, että ton kierteen saa käyttää. Näin minua ohjeistettiin katsastusasemalta. Kysyin asian ja näin se pitää tehdä. Me katsotaan nyt, että mitkä me sinne laitetaan, mikä on tässä kohtaa helpoin. Tähän autoon tietysti, kun penkithän ei tule takaisin, niin mä voisin ottaa mikin tosta ja turauttaa aina tuohon reikään mikillä pienen pisteen, niin se kierrehän on käyttökelvoton. Sinnehän ei saa silloin mitään. Se tarvii porata auki ja vääntää sinne uusi kierre. Niin sinnehän ei silloin tavanomaisin työkaluin pääse käsiksi. Ja kun viette katsastukseen auton, niin kuin tässäkin, nämä on tällä ja tämähän on ihan tyhmä, jos tämän jättää näin. Niin tähän tarvii nyt laittaa tää noi levyt paikalleen ja vaneri tähän lattiaan. Niin annettiin ohjeet, että käyttäkää auto ensin siellä ennen kuin peitätte nämä, että sinne nähdään, että voidaan varmistaa, että ne on asianmukaisesti tukittu, ne reijät. Elikkä semmonen on tämä epistola. Ja se maksaa muutoskatsastuksen. Laitan kaikki hinnat teille kyllä ja mitä maksoi mikäkin ja mitenkä tää nyt tehtiin. Minä katson nyt, heitän arvalla, että millä me tukitaan nyt nämä reijät. Otetaanko me mikki vai popniitti vai mitä me tehdään? Se mikkihän olisi tässä kohtaa nyt kaikista nopein. Tuo on kirkas metalli, sen kun turauttelisi kiinni vaan. Mutta semmonen, joka haluaa ne käyttöön, niin en suosittele sitä. Semmonen pultti, mistä kanta katkee, taikka sit popniitti. Jos haluaa, että sinne saa ne penkit vielä kohtuu helposti takaisin, ettei tarvitse tehdä ihan hullulla hommia. Tässä nyt turruutan näitä.
semmonen homma oli se, niin kuin varmaan huomasitte, niin minä otin pienen mikin tosta ja turasin noin pultit ensin pyssyllä, painoin tuonne reikiinsä ja sitten hitsasin ne kannat niistä. Nythän niitä ei saa auki tavanomaisin työkaluin. Minun mielestäni ei aukea. Voin tietysti joku kokeilla, kun se on pyssyllä vedetty tonne, niin lähteekö se tosta ihan noin vaan. Ja voihan sen varmistaa vielä, niin pistää tonne kylkeen pienen täpin kanssa, niin ei varmaan aukea sitten millään. Ihan helpolla. Mutta nythän se on siellä. Ja nyt ei ole kierre pilalla, jos sinne halutaan laittaa ne penkit joskus takaisin, eikä syttynyt palaa mikään. Meillä on palokunta tossa, ette näe, se on tuo VPK, niillä on letkut tuossa valmiina. Letkeä, joo. Tähän meni aikaa nyt semmonen varmaan tunti tähän operaatioon. Vähän isompia eväitä sieltä siivottiin. Me katsotaan, kun mä menen leimalle tän kanssa, mitä ne sanoo siellä. Kelpaako tämä? Luulis kelpaava. Eihän noihin ei pääse. Mitä minä nyt ymmärrän tavanomaisilla työkaluilla. Joo, että vaikka se on se katkeava, irtoava kantainen pultti, niin senhän saa kans sieltä ihan samalla lailla sitten periaatteessa kuin nämäkin. Että kun se kerran kelpaa, niin kyllä pitäisi tämänkin kelpaa. Niin. Pistellään sit vasta romut kaikki paikalleen, kun on käyty katsastamassa. Ja siitä sitten kuinka tämän kanssa kävi, niin tulee osassa 2. Nähdään silloin. Moro!